Au! Eikö sä sanonut, että akupunktio lievittää kipua? Ja niin se tekee. On vaan vaikeeta löytää oikeita hermopisteitä tämän seasta, tämän... Läskin. Turkin. Mä olin sanomassa Turkin. Joo, niin joo. Kuka maa arvostelemaan kenenkään koko, tietsä? Kato nyt mua. Täällä näin. Mitä jos vilkaset tätä vielä kerran? Ai joo. Nyt mä tajusin. Au! Älä! Lopeta! Lopeta! Au! Kyllä mä tiedän, että Sifu yrittää kannustaa mua. Mut jos mä en tietäis, niin vois luulla, että se yrittää päästä musta eroon. Mä tiedän, että se osaa olla melko tyly. Mut tiedätkö, ei se aina ollut sellainen. Legendan mukaan oli aika, jolloin mestari Sifulla oli tapana jopa hymyillä. Eikä. Kyllä. Mutta se oli ennen. Ennen mitä? Ennen Tai Lungia. Hei, eikö toi ollut kielletty puheenaihe? No, jos hän aikoo jäädä tänne, niin kuulkoon. Kaverit, hei, mä tiedän Tai Lungista. Se oli oppilas. Eka ikinä, joka hallitsi tuhansien käärojen kumfun. Ja sit se muuttu pahaksi ja vietiin vankilaan ja... Hän ei ollut vain oppilas. Sifu löysi hänet pentuna. Ja kasvatti häntä kuin omaa poikaa. Ja kun poika osoittautui lahjakkaaksi, Sifu valmensi häntä. Hän uskoi, että pojalla oli suuri tulevaisuus edessään. Mutta Tai Lung halusi enemmän. Hän halusi lohikäärmekäärön, mutta Ugwei näki varjon hänen sydämessään ja kieltäytyi. Raivostunut Tai Lung purki vihansa laaksoon. Hän yritti viedä käärön väkivalloin. Ja Sifu oli pakotettu tuhoamaan oma luomuksensa. Mutta miten hän voisi? Koskaan ennen ei Sifu ollut rakastanut ketään niin kuin häntä. Eikä sen jälkeen. Ja nyt hänellä on tilaisuus korjata asiat ja kouluttaa oikea lohikärmesoturi. Ja hänelle on annettu sinut. Iso, lihava panda, jolle tämä on pelkkä vitsi. Nyt tämä riitti! Seis! Mun vika! Mä vahingossa sörkin sen kasvohermoa. Ja ehkä pysäytin sydämen.